No niin, ja me lähdettiin, puhun nyt Lahtisena hänestä mun kollegasta, niin hänen kanssa miettimään tämän päivän ohjelmaa. Ja me ollaan rakennettu koko tämän päivän ohjelma julkiseen blogiin, mikä on tämmöinen taideteollisuusala etsii uusia tuulia. Eli pääsette jälkikäteenkin tähän palaamaan. Ja me ajateltiin, että jotta tota, no, niin tällä päivällä me pidetään tehtiin vähän jännityksessä ja kerrotaan ensin noin vartti siitä, että mikä on meidän tulokulma ja meidän toiminnan tapa tuo meidän arjessa ja sitten vasta päästään tähän itse asiaan. Eli hypätään tuolta ja kurkataan. Me ollaan eilinen päivä oltu Hämeenlinnassa koko päivä. Me kuulutaan tota semmoisen kiltakouluhankkeeseen, mistä varmaan moni on kuullutkin. Sen hieno asia oikeastaan on se, että siinä ei olekaan tällä hetkellä meidän oma ala ihmisiä ollenkaan, vaan me ollaan autopuolen kanssa käyty kehittämässä oppimisympäristöjä, me ollaan eri alojen kanssa, eli siinä on tämmöinen ristipölyttäminen tapahtunut ja silloin on joutunut tosi paljon avaamaan ja kertomaan ja selittämään meidän toimintatapaa. Ja, ja tota noin, niin mitä me tuo arjes touhutaan, niin meillä on myös vähän niin tiimiakatemialainen tausta. Me ollaan valmentajia. Ja, ja, meillä on niin koko arki pyörii tiimioppimisen ja yrittäjyyden ympärillä. Sen lisäksi me ollaan otettu tosi vahvasti mukaan some ja kaikki tämän tyyppinen opiskelija oma dokumentointi. Meillä on olemassa tämän hetken OPSI niin kuvallisena OPSina, OPSina, verkossa. Ja tuota aineistosta ja linkin takaa pääsee niitä katsomaan myös. Ja sit no, sen lisäksi meillä on vielä, sen verran vieläkin sanon, että ikään kuin some-strategia, mikä on ohjannut meidän toimintaa. Lattinen no, jatkaa. nappaan tästä pienen pätkän. Tota, niin, niin, ö, yksi, mikä meillä on tosi tärkeää, niin on nämä omien unelmien toteuttaminen. Eli se, että me emme ole leimasin tehdas, joka tuottaa samantyyppisiä ihmisiä, vaan jokainen persoona, jokainen omalla taustalla ja historiallaan tekee sitä omaa tulevaisuutta. Ja, ja semmoinen omien unelmien eteenpäin vieminen, ääneen lausuminen ja voiman kerääminen niistä omista tiimikavereista on äärittömän isoja ja tärkeää. Ja tavallaan sitten kun me siirretään tähän meidän omaan arkimaailmaan, niin se on sitä hopsaamisen maailmaa, mitä me jumpataan ja tehdään joka päivä, joka vuosi. Ja miten me sitten se arki oikeastaan tuo salos toteutetaan, niin se, se lähtee siitä, kun me tuen opiskelijat talo sisälle, niin se on ensimmäinen päivä, kun on meidän kanssa, niin he perustaa tiimin. Meillä on pienehköi tiimei ja, ja he hankkii myös ekana päivänä niin sanottuna että jos pystymetsäläisenä, niin asiakkaat tiimilleen. Eli me ei käydä pätkääkään sitä ammattialaa läpi ennen kuin aina asiakas hankittu. Eli me ei tehdä yhtään harjoitustyötä harjoitustyön vuoksi vaan meillä on ikään kuin tiimit hommaa aidon asiakkaan kaupungilta ja sitten me lähdetään koutsaamaan siihen asiakkaan kanssa toimimiseen ja siihen osaamiseen ja sitä hankitaan arjessa. Toki me käydään ekana päivänä heti läpi se, että miten asiakasta kohdata. Ja toki tämä, niin kuin arvaatte, niin ensimmäiset prosessit on hitaita, mutta siellä on se iso voima, se asiakkaan voima siellä taustalla. Ja prosessit nopeutuu, kun oppiminen kertyy ja osaaminen kertyy. Ja meillä liittyy tähän koko hommaan aika vahvasti se myös, että me ollaan rakennettu koko meidän ympäristö toisenlaiseksi kuin perinteiset luokkahuoneet, eli opiskelijat on saanut rakentaa tuon toimintaympäristön omanlaisekseen. Meillä alkaa aamut tiimiringillä usein, missä käydään päivän tavoitteet ja asiakastöiden tilanteet ja tämän tyyppiset läpi. Kalluppi kysymys käsi pystyy. Kuinka monella on tämmöinen tiimimäinen toimintaympäristö tai tiimioppiminen tällä hetkellä menetelmänä? Muutamilla. Mm. mm. No, miten me ollaan sitä tiimioppimista ja tätä yrittäjyyttä viety eteenpäin, niin meillä on myös niin, että me ei olla oikein toteutu tuota lukujärjestys tai, tai, oikeastaan me on tulkittu se omalla tavallamme. Me olemme läsnä Lahtisen kanssa silloin, kun lukkarissa on tunnit, mutta me, me tehdään asiakastöitä ja sen lukujärjestyksen ohittaa opiskelijoiden ja tiimien tekemä, oma kalenteri ja aikataulu, koska me mennään asiakkaan ehdoilla ikään kuin se aikataulu rakentuu sen mukaan, mitä asiakkaat tulee sitten tehtäväksi annot ja aikataulut. Ja tähän pitää sanoa, että iso kiitos esimiehelle Hilkalle Missä täällä on, ja, on ja muille oppilaitoksen siellä. edustajille, jotka luottaa siihen, mm. että hommas kulaa ja tällä mennään eteenpäin ja tuloksia saadaan syntymään. Ja meillähän on se onni onnettomuudessa, että meillä aukeaa ovet seitsemän. Nyt meillä on kylläkin pieni katastrofi sähkölukkojen kanssa, mutta se saat ku saadaan kuntoon varmaan. Niin meillä aukeaa ovet seiskalta ja ilta kahdeksaan asti opiskelijat on voinut tehdä töitä siellä. Ja tässä on tietysti siellä on jossain meidän Puolan timppa, niin tässä on aloilla tietenkin eroja, koska sitten jossain tulee työturvallisuus esimerkiksi, eks niin että teillä täytyy käydä jotain pohjaa siitä, ei ihan heti. Ei, ei. No, mutta jotain. Mut noin, he tekevät aikataulun. Tähän liittyy se myös, että meillä on se avoin ympäristö, meillä ei tuu opiskelijat, ne ei koputa oviin, että saako ne liikkua niin luokkatilasta toiseen, vaan, vaan se on niin kuin työpaikka. Meillä on läppärit avoimena, että sen kun haet silloin kun sä tarttet, meillä on langatoverkkoja. Sen lisäksi meillä on pädeikäytös tämän tyyppisiä, mikä sitten edesauttaa sitä tekemistä. Ja tähän pitää sanoa, että semmoisia hienompia palautteita, mitä me ollaan opiskelijoilta saatu, niin ne sanoo, että heitu kouluun, vaan he tulevat meille töihin. He mm. kokee, että he tulevat meidän, olisiko se nyt vaikka visutoimistoon tai mikähän se meidän työpaikan nimi voisi ollakaan, mutta ne kokee tulevansa töihin, jossa tehdään töitä tiimin kanssa ja mennään eteenpäin junaryskyyn. Ja tähän mahdollistaa sen, että siinä arjes, kun me pyöritämme arkea, niin käytännössä katsoen melkein jokainen opiskelija voisi tehdä ihan eri tutkinnon osaa samaan aikaisesti, riippuen, että mitä ne asiakastyöt milloinkin on. Eli, eli meillä ei ole semmoinen ajatusmaailma, että 20 henkeä tekee yhtä aikaa yhtä ja samaa tutkinnon osaa. Vaan se aina riippuu siitä asiakastyöstä, mikä on käynnissä. Meillä, meillä tuolla on sitten jatkossa yksi video, missä meidän nuorekin vähän kertoo asioista. Mutta lähtökohtainen ajatus, että opiskelijat itse hankkii asiakkaan. Toki me tulee aika paljon niitä myös niin kuin, äh, suoraan taloon. taloon. Mm. Et tietysti siinä se on hienoa, että maine on kiirinyt ja ihmiset haluavat meitä töidensä toteuttajiksi, mutta toisaalta sitten, jos ajattelette sitä aitoa työprosessia, niin siitä jää se aika iso ja tärkeä osa se asiakashankinta väliin. Mutta tässä, kun on oma kotipesä verkossa otsikko, niin me halutaan tehdä tämä toiminta myös läpinäkyväksi. Eli kuka tahansa teistä voi seurata kenen tahansa opiskelijoiden blogeja. Me tehdään kaikki julkiseksi koska niin meidän opiskelijat tulevaisuudessakin tekee julkista työtä. Toki asiakkaat ovat välillä sellaisia, että jotka haluaa sen oman yksityisyytensä tai yrityksensä jollain tavalla peittää, mutta se on sitten neuvottelukysymys, mutta kaikki on näkyvissä, kaikki on julkista ja siinä harjoitellaan kertomaan siitä omasta työstä sen blokkauksen kautta. Eli meillä todellakin jokainen opiskelija on ensimmäisiä koulupäiviä aikana perustanut blokkerin blogin. Ja Tähän liittyy se myös että me on neuvoteltu jo ikisen työssä oppimispaikan kanssa, että opiskelijat myös työssä oppimisen aikana blokkaa ja, ja kertoo sitä omaa osaamista, ja sillä he pääsevät katsomaan, mitä, mitä eri työpaikoilla pystytään oppimaan. Tehdään videoita omasta osaamisesta, mutta sitten tuossa oikeastaan se meidän kovin juttu, voisi ajatella, että meidän ammattitaitovaatimukset on tuolla listalla, eli meillä on myös arjen tukena tämmöinen täppilista. Eli, eli tekniikkana mm -hmm. hieno, se on litoposteri ja tussi, Kyllä. eli ihan ollaan tätä aikaa ja tätä päivää. Siellä on ideana se, että tuolla sarakkeessa on jokaisen, jokaisen nimi, ja sitten tuolla ylhäällä on aina se, että mitä, mitä asioita on pitänyt niin oppia ja mistä on pitänyt osoittaa oma osaaminen sinne blogiin tai, tai muihin kanaviin. Ja sitä mukaan, kun opiskelijat on tehneet ne asiat näkyväksi ja ja osoittanut se osaamisen, niin he käy itte laittamassa rastin tuonne ruutuun, ja jos siellä jonkun rivi ammottaa kovin tyhjänä, niin meillä on ammatillinen ohjaaja, ja ammatillinen ohjaaja on sitten arjen tukena tekemässä näitä asioita myös. Ja kuten arvaatte, kun asiakastöitä tulee, ne on täysin ennustamattomia, minkä tyyppisiä milloinkin tulee, niin kyllä nämä blokkaustehtävät tai nämä ammattiosaamisvaatimukset elää sitä mukaan. Eli meillä on tyhjät sarakkeet, kun me aloitetaan paketti, johonka kirjoitetaan vain talteen muistiin että mitä nyt tässä tämän aikana syntyy. Me emme todellakaan monista, eikä me varmaan muistettaiskaan, mitä me ollaan vuosi sitten tehty. Eli, eli semmoinen ketteryys ja notkeus reagoida tämmöisiin muuntuviin tilanteisiin. Toinen, mikä meille tähän ihan konkreettisesti liittyy, on se, että me tehdään, tehdään esimerkiksi someen paljon asioita. Niin muutama vuosi sitten ei kukaan juurikaan puhunut videoista. Nyt me tehdään tosi paljon videomateriaalia Yritysten markkinoinnin tueksi tai mm, tapahtumiin tai vastaavaa. Eli, eli tämmöinen, niin kuin kyky reagoida, kyky muuttaa ja kyky hyödyntää sitä muuttuvaa teknologiaa oman osaamisen kertomisessa on aika isossa roolissa. Ja nyt moni varmaan miettii sitä, että mitä se ne ei muuta kuin on vaan koneella, ei. Meidän nuoret tekee ja aikuiset aivan samalla tavalla kuin teidänkin, niin ne tekee messuosastoja, suunnittelee ja toteuttaa ja, ja, ja ne tekee myymälätilaa erilaisia kampanjoja, suunnittelee ja, ja kaikenlaista tämmöistä näin, mutta se on niin läsnä siinä arjessa, eli sen kun kaappaat läppärin mukaan, sen kun kaappaat pädin mukaan ja dokumentoit siinä samalla työsalissa niitä asioita, mitä teet ja ja mit, mitä tässä, mä loikkaan kahden slaidin yli tuosta. Ja, ja tota noin, niin mitä näille sitten jää käteen, niin meillä on semmoinen tilanne, että jo eka vuoden, mitäs meillä oli eka vuoden, sinihaki työssä oppimaan ja se palkattiin ekana vuotena jo töihinkin sinne. Eli äh, tästä tulee semmoinen tilanne, kun niillä on tota noin, oikeiden asiakastöiden kautta syntyy sinne verkkoon Kauhean vahva oma CV ja, ja siinä osoitetaan se osaaminen sitä kautta, niin sitten he pääsevät jo omaalaa alaa osaamista vastaaviin jonkunnäköisiin työtehtäviin ja, ja jatkaa osittain, saattaa jatkaa laajennetun työssäoppimisen polullakin sitä tutkintoa. Ja asiakastöiden kauttaan kertyy hurja verkosto, niin kuin tiedätte, niin siellä on jo olemassa olevia kontakteja ää, paljon. Tässä oli oikeastaan tämmöinen raotus tähän meidän arkeen ja meidän tulokulmaan ja nyt me varmaan sitten hypätään siihen, että mitä, mitä ollaan tekemässä. Ja, ja lähdetään se ekaksi liikenteeseen aikataulusteksi. Niin, eli tota, noin, niin jos mä olen tässä koneen kanssa, niin... Onko nyt niin, että tota, te pidätte tästä päivän aikataulusta kiinni, mutta saadaanko me kommentoida, jos meistä tuntuu joltain? Se on ihan siinä ja siinä. <laughs> okay. Aja, ajatus on niin, että me on laskettu, että meillähän on nyt puoli kahteen asti aikaa. Ja me laskettiin, että jos me vartti esitellään ja vartti käydään tätä rakennet läpi ja sitten vielä vartti, niin esitellään no se pakollinen tutkinnon osa, niin tähän jää varttikeskusteluunkin aikaa. Mutta jos tulee tässä nyt ja, jotain... Niin joo, ette... otetaan tähän väliin. Joo. Juu. Kiva, kiitos. Mutta sitten pitää olla hirmu hyvä niin. hymyjä hymy ja niin. ja vähän näin. Mut, niin me nähdään. Ei vaan, niin. Oikeastaan otet, Ehdotan, otetaan... että meidän toimintaympäristössä siitä voi jossain ruokatauolla kysyä, joo. että siihen, että mennään tuohon asiaan. asia. Mm. Tästä oikeastaan nostaisin tämmöisen tämän oikein lyhyen tähtäimen tavoitteet, mikä ai <coughs> Joo, Jou, kyllä. Eli, eli tota, jos joku haluaa seurata tätä materiaalia, tehdä omia muistinpanoja kommentteja, niin tämä on blog, blogi, missä meillä on ja blogin osoite on taideteollisuusala.blogspot.fi. Ne löytyy sieltä ja nämä on julkista materiaalia, kaikki löytää ja kotikatsomoidenkin väki saattaa nähdä sitten tai tehdä töitä jo siellä päässä, mutta oikeastaan tässä on vähän sama, mistä Hanna puhui aikaisemmin, mutta nostan tämän kevään aikataulun erityisen vahvasti esiin. Eli nyt todellakin me ollaan joulukuussa aloitettu tämä työskentely. Tänään on tämä ensimmäinen sidosryhmien kuun, kuuleminen. Ja, ja seuraava se, deadline on helmikuun loppu. Ja se tarkoittaa sitä, että me ollaan tässä soiteltu ympäri Suomea, joka on ollut itse asiassa hieno kierros. Ja ää, yritetty koostaa ää, eri osaamisaloille tämmöisiä kirjoittajaporukoita. Ja nämä kirjoittajaporukat kirjoittaa osaamisalakohtaisen tutkinnon osan helmikuun loppuun mennessä valmiiksi. Eli vain yhden tutkinnon osan, osaamisalakohtaisen tutkinnon osan. Lähti ne ja me, o, joo, osaamisalat no, tuohon saman Itse tie. asiassa me voitaisiin tässä tehdä semmoinen nopea esittelykierros, koska me ei tunneta kaikkia, me tiedetään nimiä ja ääniä puhelimesta, mutta ei kasvoja ja näin poispäin. Niin mä luettelen täällä näitä nimiä, mitä on mihinkäkin, niin voitteko te omilta paikoilta nousta seisooni, porukka näkee ja sitten voi vaikka ruokalassa, ruokalassa lyöttäytyä samaan pöytään ja keskustella. Ja toki nämä ryhmät elää, että joissain on enemmän väkeä ja joissain vähemmän. Ja ensimmäisenä on jalometallialan osaamisala ja Helen Kivelä ja Tarja Sippola. Eli Helen on ikatasta ja Tarja on salpauksesta. Mahtavaa. Anteeksi. Ja sitten tota, kello- ja mikromekaniikka on työn alla. Terveisiä kelloseppä koulusta. Varmaan Tiina Parikka vetää sitä ryhmää ja siellä on tota, vahvoja tekijöitä, jotka, jotka lähtevät lähtee mukaan, että, että tota, se, se järjestyy. Näin oli ajatus. Ja sitten seuraavana löytyy, tässä nyt itse näkyy samalla nämä osaamisalat. Että jos ö, joku ei ole ehtinyt perehtyä, niin näkyy nämä tulevat taideteollisuusalan osaamisalat. Eli metallisempa ala ja sieltä tuota, Teomero Rasekosta. Sieltä ja sitten Antti Vartiainen Saskystä ja, ja Ismo Immonen Jaosta. No niin, mutta tästä nämä herrasmiehet varmaan saa seuraa. Sitten käsityöohjaustoiminta osaamisalana ja Hannelle Siekkinen Jedusta Sie siellä. Ja sitten Minna Lahti ja Maire Valkonen Jyväskylästä, Aiviasta. Ai niin, Taito Keski suomi kyllä. Ja Puusepän alan osaamisalana Vesa Kupila-Luksia, Jarno Pöntinen-Salpaus ja Manu Seeman-Jao Sitten restaurointiala, mennään Pohjanmaalle. Ja Jukka Jäniso ja Jaana Pannula sedusta. Ja sitten vielä Hannu Kallio Omniasta. Sitten meidän saamen käsitöiden osaamisala Maritta Mäenpään kanssa on jutellut, ja hän sanoi, että sieltä löytyy opettajakuntaa mukaan. Ja Anniina Turunen on täällä tänään tota, niin mukana meillä Saamelaisalueen koulutuskeskuksesta. Ja komea joukko löytyy sisustus- ja verhoilualalta ja sieltä tota, Eeva Forsman taosta vetää porukkaa sitten. Ja sitten meidän tupu silvennoisen Tuula Salosta, Heli Mylly ja Paula Lakman Kajaanista, ja he eivät ole paikalla, mutta terveiset Kajaanin, jos kuulevat. Ja salpauksesta Karita Kaalikoski ja Vesa Parkkinen. Salpauksen porukka ei ole, mutta ovat mukana. Ja Luksiasta Nina Leino. Hienoa. Ja soiterakennusalalta Anssi Nuutinen, Tero Siromaa ja Rauno Nieminen Ikatan porukkaa. Sieltä tulee. Ja sitten tämmöinen tuotteen valmistuksen osaamisala. Sara Hulkkonen Tavastialta ja Riikka Ihalainen Salpauksesta. Sara oli siellä. Ja Riikka ei ole paikalla. Ja sitten Rintasen Johanna, nosta käsi ylös. No niin. Ja Lahtisen Johanna. <coughs> Eli tällä porukalla, mutta ehdottomasti sinne, että jos tuntee intohimoa, tarvetta, niin vetäkää jotain hihasta ja ko koitetaan löytää tähän. Ja ajatuksena todellakin on, anteeksi Hanna, että saa vielä mikrofonia, niin, niin tota, te mietitte, kuinka te toimitte, kuinka te tapaatte toisenne, oletteko te verkon välityksellä yhteydessä. Me ollaan, mä kohta esittelen teille foorumi, mikä tähän on luotu missä te pääsette työskentelemään ja seuraamaan toisten, toisten, työryhmien työskentelyä. Nyt mä sanon tähän väliin sen, mitä mä meinasin sanoa tuossa aikaisemmin ja joka tuli Petra Iloselta Ornamosta idea. Eli mä kerron teille ihan muutamalla sanalla, miksi täältä puuttuu tekstiili ja vaatetus. Eli tota, me ollaan nyt näitä, tutkintojen, tai näitä tutkintoja on rakennettu niin, että, että on, on, siellä ministeriön ohjaus, työelämän ohjausryhmässä päädyttiin sellaiseen ratkaisuun, että, että siitä muodostetaan oma perustutkinto ja, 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 kaikki osaaminen, joka liittyy tekstiilialaan, vaatetusalaan, muotiin ja niihin liittyviin niin, reunaehtoihin, niin rakentuu siihen tutkintoon. Ja se tarkoittaa sitä, että siellä voidaan suorittaa sitä joko pienteollisuusmaisesti, suurteollisuusmaisesti my, kaupan ja, ja myynnin kannalta ja, ja niin edelleen. Ja se tutkinto rakentuu tämän rinnalla niin, että me tehdään tosi paljon yhteistyötä ja varmasti niitä tutkinnon osia, mitä sinne tulee ja niitä, mitä tänne tulee, niin voidaan käyttää ristiin niin, että te saatte rakennettua ihan mielenkiintoisia paketteja, jos teidän tulokulma on esimerkiksi tekstiilin valmistaminen tai, tai vaatteen valmistaminen. Ja täällä on mukana henkilöitä, jotka on siinä työryhmässä mukana, eli viitiksi Päivi Ihamäki nousta ylös. Eli Päivi on ainakin vetämässä siellä tätä kokonaisuutta ja sen takia pidät huolta siitä, että nämä tutkinnot keskustelee keskenään ja, ja näiden, näiden tota, yhteinen kokonaisuus voidaan hyödyntää. Ja siitä tulee vähin, y, yhtä, yhtä tota, mielenkiintoinen ja hyvä ja tulevaisuuteen tähtävä, ja se nyt vaan tota, Suuremmissa pöydissä päätettiin näin, että siellä se on oma tutkintossa. Haluaisitko Päivi sanoa tähän jotain, että missä mennään tai joku pieni pätkä? Olisiko mahdollista? No hei kaikille ja, ja tota, tosiaankin niin kuin terveiset sieltä työryhmästä. Ja, ja tota, no, niin siellä on semmoinen ohjausryhmä ja se on kokoontunut tässä kerran. Ja sitten tämmöinen vastaava päivä on ollut syksyllä, missä on koottu niinku kentän näkemyksiä ja mielipiteitä. Ja, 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 työskentely alkaa vähän tässä samassa aikataulussa kuin, kuin tässäkin. Ja, ja tota, no, niin vaikka mullakin on semmoinen oma huoli tästä tekstiilialasta ollut, niin se ensimmäinen ohjausryhmä mun mielestä oli tosi rakentava. Ja, ja tota, siellä löydettiin niin yhteisiä näkemyksiä siitä yhteinen käsitys, että se on niin laaja-alainen ja tulee paljon niin valinnan mahdollisuuksia. ei ihan kamalaa huolta mun mielestä kannata kantaa tässä kohtaa. Ja sitten semmoinen yhteinen näkemys siellä ihan selkeästi on, että, että tuota et näitä tutkintoja ajatellaan sillä ristiin, että voi ottaa toisesta osia ja, ja, sinne jäisi paljon valinnaisuutta. Älä, älä lähde vielä päivi pois, mä tuota sanon muutaman sanan. Eli tota, sanoit, että siellä on ohjausryhmä ja sitten siellä on kirjoittajat. Niin meillä on erilaisia rakenteita nyt näissä tutkintojen ää, tota, kokoamisessa. Eli tässä työ, työryhmässä tai tässä tutkinnossa taideteollisuusalan perustutkinto ja sitten myös ammatti- ja erikoisammattitutkinto, niin meillä ei ole niin kutsuttua ohjausryhmää työelämästä, vaan te olette meidän ohjausryhmä, koska te edustatte laajimmin ja varmimmin sitä asiaa, mitä me tarvitaan tänne nyt. Ja teidän taustalla olevat työelämän ihmiset, pienyrittäjät, ammatinharjoittajat, Yritykset, erilaiset verkostot, niin ne tulee teidän kautta. Ja sen takia meille tämmöiset päivät on niin tärkeitä, että me pidetään näitä nyt keväällä kaksi. Ja me, me, me tosiaan näistä työryhmistä, mitä iltapäivällä tota, tehdään, niin, niin me saadaan se sama materiaali ja mun mielestä laajemmin, että me kokeillaan tällaista tapaa. Ja sitä varten meillä on nämä kirjoittajaryhmät, jotka, jotka sitten tota auttaa siinä, että tehdään se ammatillinen tutkinnon osa, joka on se tutkinnon suurin ja, ja yksi merkittävimmistä tutkinnon osista, niin, niin, sillä tavalla, että ne jakautuu näihin ammattialoittain. Ja sitten meillä on avoin, avoin tota Facebook-sivusto ja niin edelleen. Tytöt vielä esittelee niitä ja, ja, tota, ja, ja monta erilaista mahdollisuutta, että te voitte, lähestyä tätä, tätä, hommaa niin, että teidän, teidän ajatuksenne ja teidän tota, toiveenne niin tulee, tulee tota, sinne mukaan siihen työhön. Ja mä sanon vielä sen verran, että, että tosiaankin niin, niin, tota, noin, tässäkin on niin kuin kentän väkeä mukana ja, ja tota, noin, niin, saa olla yhteydessä ja me tullaan taatusti olemaan siitäkin työryhmässä niin yhteydessä niin kuin, muuallekin kuin ne, jotka siinä on niin kuin kirjoittajaksi nyt otettu. Eli tuota, noin, tehdään sitäkin tutkintoa niin kuin yhdessä. Mitä yhdessä. Siinä on tota, noin niin, äh, Inna Haakvist, muista, että mä oikein Rasekosta on niin kuin vaatetusalaa edustamassa ja, ja sitten tuota, vaatetusalan puolelta on Ulla Tanttu, joka on tuolta Lappeenranta Imatra ja, ja, sitten tota, no, niin sitten siinä on Jaana Anttila tuota, Tredusta, niin, niin, siinä tekstiilialan puolella. Ja sitten Marja-Liisa Vettenranta, joka edustaa sitä teollista puolta, mutta kyllä tota, näkemystä riittää niin kuin mun mielestä, tosi laaja-alaisesti. Ja, ja, sitten tota, sit on Elina Pirinen tästä, tästä tota, stadiasta. Ja, ja, ja sitten, tota, no, niin, sitonut minä. Ja, ja tota no, niin sitten sinne tulee, kun sinne tulee niitä jalkinetta ja näitä niin sitten vielä edustajia niin siltä puolelta. Kiitos päiviä Päivi nostit tuossa yhden äh, tärkeän näkökulman, minkä unohdin varmaan tuossa osaamisala työryhmien kokoamisessa mainita, että kun me lähdettiin työryhmiä kokoamaan, niin haettiin mahdollisimman äh, ympäri Suomea monipuolisesti eri koulutuksen järjestäjää ja hieman <coughs> eri tulokulmiakin kulmiakin tähän kyseiseen osaamisalaan. Mutta mennäänkin Jori eteenpäin. Mennään eteenpäin ja mä ehdottaisin, että melkein mennään tässä kohtaa katsomaan tutkinnon muodostumista ja sitten käydään hetken päästä läpi nämä työympäristöt, mitä tähän käytetään. Eli tutkintohan on se 145 osaamispistettä, ja, ja tota, meidän taideteollisuusalan perustutkinto tulisi muodostumaan yhdestä pakollisesta tutkinnon osasta, kaikille aloille siis. Ja, ja, ja ehdotus, ja kaikki mitä me esitetään on ehdotuksia. Pistäkää iso otsikko tuonne, että kaikki ovat ehdotuksia. sitä vartenhan me ollaan koolla täällä, että näistä keskustellaan, mutta pohjaksi keskustelulle. Eli pakollinen tutkinnon osa 20 osaamispistettä, sitten osaamisala kohtainen tutkinnon osa 35 osaamispistettä ja sitten valinnaisia tutkinnon osia 90 osaamispistettä, jotka koostuu 15 osaamispisteen kakuista, eli käytännössä opiskelija voi valita sieltä kuusi tutkinnon osaa, jotka on kukin 15 osaamispistettä. Ja, ja tuota, kun me lähdettiin lähden. tätä koostamaan, tätä kokonaisuutta, valinnaisia tutkinnon osia, niin me koko ajan mietittiin tämmöistä kolmea pääväylää, mitä meidän alalla on ö, työllistymisen näkökulmasta. Ja ajateltiin, että koska tosiaan tuossa on tuo valinnaisuutta, että meillä olisi kolme eri tämmöistä. Nämä on huon malli. Esimerkki polkuja, eli polkujahan voi olla vaikka kuinka paljon, mutta et olisi ikään kuin kädentaitajan polku, eli sinne olisi tietyt tutkinnon osat, mitkä voisit valita sen alle. Sitten olisi yrittäjän polku, ja, ja sitä tukevat tutkinnon osat. Ja me kauan mietittiin, mikä tämä oli, olisiko, tämä markkinoinnin, mutta sitten me päädyttiin, että se olisi myynnin ja asiakaspalvelun polku, olisi yksi vaihtoehto. Eli noit, 16 tutkinnon osaa vapaasti, noin valittava, mitä siellä alla on, niin on rakennettu ikään kuin tästä näkökulmasta. Niitä ei ole vielä mitenkään avattu, ne on vaan nimi, nimitasolla pohdittu, että mitä ne, ne saattaisi olla. Ja sittenhän se prosessi jatkuu siitä, että näitä ruvetaan pikkuhiljaa miettimään ja mitä ne ammattitaitovaatimukset näihin sitten olisi kuhunkin. Niin ja toki tämä on, niin kuin Jori sanoikin, että nämä esimerkki, että meidän talousalueet on hirmu erilaisia, että jossain päin Suomeen, niin pitää, on järkevää yhdistää myyntiä ja kädentaitajaa tai vastaavaa. Että se on tietysti koulutuksen järjestäjä ja teidän, teidän asiantuntemus tuli siinä. Mutta että, että vähän ylöspäin, että tämä on niin kuin, nyt kun me päästään näistä ympäristön suunnittelu- ja rakentamisen osaamisaloista ja tuotteen suunnittelu- ja rakentamisen osaamisaloista käsitteinä, niin nyt päästään näissä osaamisalakohtaisissa tutkinnon osissa 35 osaamisala niin päästään tosi tarkasti menemään siihen omaan alaan. Ja tässähän voidaan ottaa kantaa jo materiaaleihin, tai mitä se sitten ikinä onkin, miten se ryhmä lähtee sitä koostaa. Mutta se, mikä on isona, Hannan kanssa puhutte, mikä täällä on, niin on se pelkistäminen, selkeyttäminen ja yksinkertaistaminen, kun lähdetään näitä kirjoittamaan. No, kiitos. Joo, Pirjo Ylönen, Turun ammattiopistosäätiö, hei kaikille. Eli näistä aloista, mitä täällä nyt osaamisaloista edustetaan taossa, sisustajaa, verhoilijaa ja restaurointia. Ja nyt kysyn ihan suoraan, että onko tässä tarkoitus hävittää vanhat perinteiset ammatit tässä ihan kokonaan? Ei ole tarkoitus hävittää niitä, vaan tämä on tarkoitus kirjoittaa nimenomaan niin, että osaamisala kohtainen tutkinnon osa ikään kuin tukisi, tukisi sitä isoa pakettia, että nyt vaikka tota soitin rakennusala. Ja nämä, 15, tai nämä 16 valinnaistutkinnon osa, mikä tuolla on, niin ne tulee aina sitten sen oma alan tulokulmasta, että ne on tarkoitus kirjoittaa sen verran väliä, että täältä ei kadoteta kuitenkaan mitään. Miten hän työelämä mahtaa täältä löytää helposti verhoilijan tai Mm. Verhoilija varsinkin. Tällä hetkellä siinä opiskellaan verhoilijan tutkintonimekkeessä noin 90 ihan mm. siihen omaan alaan liittyvää. Ja verhoilija on verhoilija tekee mm. niitä tuotteita. Eli, eli kyllä tässä mun mielestä on menty ihan mettään, jos ajatellaan sitä vanhaa mm. perinteistä käsityöammattia. Ha, no meillä on ollut sitten taas siinä käsi- ja taideteollisuusalan tutkinnon puoli. Meillähän kaikilla on ollut siellä vaikka palvelun toteuttaminen, 45 osaamispistettä. No, ehkä tässä tyyppisiin... tehdään näille kaikille mm. yhteistä, ettei tehdä kyllä, käsi- ja taideteollisuusalan kyllä, tutkintoa. Kyllä. Niin, aivan. Joo, mä oon Katariina Stoyer ja edustan Suomen Verholiamestarien liittoa. Toimin yrittäjänä tässä pääkaupunkiseudulla, verholualan yrittäjänä. Et kyllähän tietysti, jos mä tätä katon, että 25 prosenttia tutkinnosta on, on niinku sitä ammattiosaamista ja 75 prosenttia edustaa suunnittelua ja yrittäjyyttä ja, ja vapaasti valittavia pakollisia. Mutta kumminkin niin kuin se, se runko, että jos mä mietin mun omia asiakkaita, kun ne tulee Verstaalle ja ne näkee sen mestarikirjan siinä, niin kyllähän niiden olettamus tietysti on se, että mä oon oman alani mestari. Ja se mun oma ala on se huonekalujen valmistaminen ja verhoilu ja korjaaminen. Että se ei välttämättä ole asiakastyön toteuttamista tai suunnittelua. Sitä, se kuuluu siihen mukaan. Mutta, mutta se kumminkin se ydinhän siitä työstä on se ammattiosaaminen. Se on nimenomaan se, että mä osaan sen tuolin verhoilla. Se asiakas tuo sen mulle just tasan sen takia, että mä osaan sen valmistaa ja tehdä ammattitaitoisesti ja korkealuokkaisesti. Mutta se, että jos mä ajattelen, että tulevaisuudessa jos mestaritutkinto tarkoittaa sitä, että vaan 25 prosenttia siitä tutkinnon osasta on itse asiassa sitä työtä, mitä me joka päivä tehdään 95 prosenttisesti. No, niin, jos, se ei niin, nyt ihan mene no, Jos vastaan tähän, niin tätä ei kylläkään ole ajateltu näin, vaan se on ajateltu niin, että se 145 osaamispistettä, mikä syntyy, niin se on sitä omaa rautasta ammattialaa, mikä käydään. Että ainut, mikä siellä on ajateltu, ehkä tämä 20 ospi, tämä kaikille pakollinen, niin se on sen oman osaamisen markkinointi ja tuotteistamista, mitä ikään kuin tänä päivänä taas tarvitaan työelämässä pärjäämisen. ja Tämä kaikki loppu olisi nimenomaan sitä verhoilijan tai sisustajan tai, tai mikä sitten onkaan alana niistä tota niin rautasta osaamista. Kyllä, eli nämä on todellakin ammatillisia. Juuri näin, niin kuin sanoit, että kyllä se tarvii sen sisällön ja sen ammatillisen osaamisen. Siitä ei ole, mutta tässä nyt tavallaan se otsikko, että nyt mä pyydän anteeksi, mä en ole perehtynyt verhoilija aikaisempiin tutkintonimikkeisiin. Eli nämä on nyt otsikkoja ja, meidän täytyy kirjoittaa valinnaiset tutkinnon osat niin, että se verhoilija tai soitinrakentaja tai vaikka metalliseppäalan edustaja pystyy ottaa sen saman, mutta se on puhtaasti sitä ammattia, sitä tekemistä, sitä, että saadaan se kirja. Eli, eli nyt tämä on oikeastaan semmoinen tulokulma, että miten se esimerkiksi vaikka kulttuuriperinnön tuotteistaminen, että miten se kulttuuriperintö ja historialliset taidot siirtyy tähän aikaan ja miten ne näkyy niissä ammattitöissä. Oliko muilla? Yksi vielä. Joo, yksi. Ja. Kiitoksia. Niin silloin kun tätä uudistusta tehtiin, niin silloin oli puhetta että nämä vanhat ammatit säilyvät siellä pohjalla sinänsä. Et miksi ja mikä johtaa siihen, etteivät ne niitä voida tehdä osaamisaloittain. Miksi ei osaamisaloittain voi kirjoittaa niitä tutkinnon osia antamalla sinä polkuja valita yli niiden osaamisalojen vaikka yli tutkintojen jotta sinne muodostuu se sama ammatti, mikä siellä ennenkin on ollut. Ja tästä esimerkkinä esimerkiksi sisustaja, joka tässä nyt näkyy nousevan esille monta kertaa. Se on 17 vuotta sitten kirjoitettu, tehty ensimmäisen kerran yhteistyössä OPH kanssa. Ne työllistyy henkilöt tällä hetkellä tausta todella hyvin. Ne ovat sisustusalan tekijöitä. He tekevät sitä työtä, eivät suunnittele. Me annoimme silloin, lupa, tota, lupasimme, että yksikään sisustaja perustutkinnosta valmistuva ei suunnittele sekä arkkitehteille että suunnittelijoille? No tässä mä ajattelisin näin, että lähtökohtaisesti tähän ehdotukseen on ajateltu niin, että se mitä Hannakin sanoi tuossa, se pelkistämisen idea, että, että meillähän on se tilanne, että meillä voi olla sitten myös tämän, tämän tutkinnon alla sata valinnaistutkinnon osaa, koska meillä on niin paljon eri osaamisaloita mukana, että tota, lähdettiin ikään kuin tästä tulokulmasta tätä eka tekemään, että, että ikään kuin tämä... 16 kappaleen valinnaispuoli ikään kuin olisi se, mistä me kaikki voitaisiin valkata ne. Ja sitten nimenomaan tämä osaamisala kohtainen olisi se, mis, tota noin, niin, minkä saisi se osaamisala itse tehdä. Ja meillähän on nyt vielä täällä semmoinen tilanne, että täällä on tuotteen valmistuksen osaamisala, ja tällä hetkellä sinne on tulos todella, todella, todella paljon. Sinne saattaa tulla lavastajia, meidän visuaalistit, lasi, lasipuolen osaajat. Eli se täytyy kirjoittaa esimerkiksi sekin tota toi osaamisalakohtainen tutkinnon osa sen verran väljästä, että se ei kadota meittiä ketään pois, vaan että se säilyttää ja mahdollistaa ikään kuin näiden kaikkien alojen säilymisen. Anteeksi, mutta mikä, on se, mikä on se etu siinä, että se kirjoitetaan niin väljästi? Miksi sitä voi kirjoittaa niin kuin se asia tehdään? No tota mä en osaa ihan vastata kylläkään tar tarkasti, mutta sen mä sanon, että tässähän tulee suuri ero entisiin, entiseen tutkintoon siinä, että nyt me saadaan osaamis, tämä on ihan poikkeavaa, että tulee näin paljon osaamisaloja, joihin tulee ihan selvästi omaa spesiaalia tota materiaalia, joka kirjoitetaan sinne. Että tässä vaiheessahan me voidaan olla hirveän tyytyväisiä, että tämä tutkinto rakentuu näin, koska suuri tahtotila oli, että se olisi rakentunut niin, että täällä ei ole osaamisaloja ollenkaan. Että nyt me lähdetään ihan reilusti tästä liikkeelle ja nämä valinnaiset tutkinnon osat on vastaluonnoksia, vastaehdotuksia ja niitä voidaan esimerkiksi, jos se helpottaa elämää, niin tehdä niin, että malliston toteutus tai asiakas- tai tilaustyön toteutus. Ja eihän toteuttaa voi, jos ei sitä pientä omaa työtänsä ensin suunnittele. Ja se suunnittelu ei tarkoita, että me ollaan designereita täällä tai muotoilijoita, vaan se tarkoittaa sitä, että me valitaan kankaita, me ehdotetaan niitä asiakkaille, me varitaan tereitä, me valitaan pinnan uudelleen korjaamistekniikoita ja tapoja. Ja sillä me sitten rakennetaan siitä tuotteesta sellainen, että se on tekijälle ja asiakkaalle sellainen, jota tavoitellaan. Ja nyt lähdetään tästä eteenpäin. Ja Kiitos. vielä sen verran sanon tuohon suunnitteluun, että sehän voi olla myös työprosessin suunnittelu. Tuossa noin. Niin. Kyllä. Mm. Tervehdys Raision seudun koulutuskuntayhtymästä, on Sirpa Kiviharju sieltä. Niin nyt haluan sanoa sitä, että ei ole mikään tuska nyt tässä, että miten saadaan säilyyn. Että meillä on käsi- ja taideteollisuusalalla tutkinnon perusteet, joilla Meillä on toteutussuunnitelmien kautta toteutettu kuudelle eri alalle tutkintoja, joista tulee alan ammattilaisia. Eli nyt innolla odotamme, milloin nämä tulee meille ja meille jää aikaa tehdä ne toteutussuunnitelmat sinne syksyllä 2018. Ja tähän vielä hetki äh, tota, tähän ammattinimikkeisiin ja muihin, että, että tästä käydään tänä iltapäivällä keskustelu, että mikä on se tutkintonimike. Nyt voi vaikuttaa siihen, antaa ehdotuksia, että mitä kautta, mutta mitään ammattialaa, mitään osaamista tässä ei mennä. Että ajatelkaa tämä niin, että nyt mä heitän tämmöisen karikoidun esimerkin, niin kuin itsekin tiedätte, että hei, ei se meidän asiakas niitä meidän töitä osta sillä tutkintotodistuksella, että me koulutuksen järjestäjänä takaamme ja järjestämme niin hyvää sen ammattialan koulutusta kuin me osaamme historiaa ja nykyisyyttä kunnioittain. Ja nämä on tämmöistä, nyt mä sanon karkeasti, että semmoista OPH-tekniikkasanaa, paperia, nimikkeitä, että se ei poista niitä arvokkaita juttuja, mitä on vuosien ja satojen vuosien aikaa kertynyt. Nopea kommentti, Katarina. Tämä on nopea kommentti. Mä haluan korostaa yhtä asiaa. Me kädentaitajat ollaan niitä tekijöitä, ne suunnittelijat. Meille tulee paljon arkkitehdit ja sisustussuunnittelijat tekevät sen suunnittelutyön. Ei me välttämättä sitä tehdä. Me toteutetaan niiden fantasiat. Totta. Ja ihan niin kuin Hanna sanoi, että se on työn suunnittelua. Petra Ilonen Ornamosta. Mun mielestä tämä lähtökohtaisesti vaikuttaa tosi hyvältä ja se, että me ollaan täällä kaikki nyt tänään parantamassa tätä. Mutta mä haluaisin kysyä, että onko täällä tapahtumalla joku hashtag, että mielellään sitten kun niitä positiivisia juttuja me täällä keksitään, niin mä ainakin halusin twiitata niistä, että onko tämmöistä ajateltu? Sitä ajateltiin, mun, anteeksi mä huudan, mun mutta me taisittiin se unohtaa, mutta se voisi olla vaikka Taidette hashtag taideteollisuusala sen takia, että tuskinpa on on tota, noin, niin kanavat pullollaan. Joo, eli sydämen tähdin mm. suukoin sulkekaa tämmöinen hashtag taideteollisuusala, niin eiköhän me siitä päästä virtaan mukaan. Mutta me hypätään seuraavaan, koska kello tikittää. Jos te haluatte nähdä, mitä muuta tässä on, niin meillä on 10 minuuttia aikaa kurkata. Ja, ja tota, noin, niin lähdetään sitten tuosta liikenteeseen, että mitä on alustavasti ajateltu pakolliseksi tutkinnon osaksi kaikille. Ja se on nimenomaan oikeastaan tähän nyt äskeisenkin keskustelu, että miten me säilytetään ikään kuin se, että opiskelijat pääsee työelämään ja töihin, niin me on otettu kaikki yhteiseksi tämmöinen ehdotus, siis oman osaamisen tuotteistaminen ja markkinoiminen. Ja nyt kun te lähdette katsomaan tätä, niin tähän kirjoitetaan nyt uudella tavalla. Meiltä poistuu kokonaan sieltä nyt korjatkaa ihan oikeasti ne, nyt jos me käytetään väärää terminologiaa, mutta sieltä arvioinnin kriteeristöstä lähtee pois ne työprosessi, menetelmä, työn perustana olevat tietojen eli-ikäisen oppimisen avaintaidot. Eli nyt kirjoitetaan pelkistetysti vain ammattitaitovaatimukset ja niille kriteerit kolmeen tasoon. Ja tässä olisi hyvä lähteä liikenteeseen siitä, että pelkistää niin, että niitä ammattitaitovaatimuksia ei ole mitään kymmenen, vaan että niitä olisi joku neljä-viisi esimerkiksi, että sitä ei lähde paisuttamaan liikaa. Ja, ja tota noin, niin me ollaan lähdetty avaamaan, tämä on nyt, tota noin, niin, tätä on työstetty jonkun aikaa, oman osaamisen tuotteistaminen ja markkinointi. Meillä on neljä ammattitaitovaatimusta siellä. Ja nyt nimenomaan tässä oli osittain vastaus tähän sisustusalan tai teidänkin siihen kipuilu, että ikään kuin dokumentoida omaa osaamista. Opiskelija dokumentoi sen, mitä hän osaa. Hän jäsentelee tuotteistaan se oma osaamisensa, laatii ja julkaisee tuottamia dokumentteja ja markkinoi omaa osaamista. Ja mä ehdotan semmoista, että tähän väliin me ei, ei me, koska meidän nöhemmin. pakko saada tämä käytyy läpi. Niin mä Tärkeä on niin, varmasti, niin, mut niin. jo Ja, ja tota, tähän heti voi joku kysyä, että no mitä se on, että mitä se oma osaaminen on. Että nythän, niin ei nyt eikä tulevaisuudessakaan, ei ole määritelty, missä järjestyksessä tutkinnon osa toteutetaan. Ja tämä on ajateltu, että tämä onkin loppuvaiheen osaksi. Mm. Ja, ja tässä on myös neuvoteltu alustavasti, että esimerkiksi jos tämä, tällä tutkinnon osalla lähdetään liikenteeseen, niin me ollaan keskusteltu Hämeen ammattikorkeakoulun ja tota niin ton Sanna Ruhalahden ja Anna-Maria Korhosen kanssa, niin lähdettäisiin tekemään tähän valtakunnallisesti yksi yhteinen ikään kuin ö, tukimateriaaliaineisto tämän, tämän osan tueksi. Ei tehtävä pankkiin, vaan semmoinen tulokulmien pankki. Ja nyt totani, tosiaan niin Salon Johannat on saaneet tehtäväkseen miettiä, että miten tämä koko tutkinto tulee sellaiseksi, että nämä ihmiset työllistyy ja että tämä varmasti tekee sen, että tämä on haluttu kaikilta näiltä aloilta. Eli että tässä, on, tässä on aikamoinen haaste siinä, että, että entinen käsi- ja taideteollisuus, entinen sisustus ja verhoilu tai kello- ja mikromekaniikka, kun ne yhdistetään kokonaisuudeksi, että tätä tutkintoa kannattaa suorittaa. Tästä tulee hyviä ihmisiä, jotka työllistyy ja saa siitä itsellensä elannon. Nope, Joo, ihan nopsaan kysyn tätä, että kun tämä reformi tuo meille sitten paineen tai mahdollisuuden, miten se katsotaankin, niin suorittaa tutkintoja mahdollisimman paljon mm, sitten työpaikoilla, eli kaikki nämä tutkinnon osat pitäisi olla ikään kuin työelämän kokonaisuuksia. Niin mikä tässä, niin kun, miten te ajattelette tämän? Et onko tämä sitten aina se tutkinnon osa, mikä suoritetaan oppilaitoksessa vai? Ei, vaan tässä on lähtökohtana ylipäänsä se, että, että, että niin me saadaan meidän asiakkaat nyt kiertää niin pahasti. Me saadaan meidän asiakkaat työllistymään, me saadaan heidät löytämään mahtavia, hyviä työssäoppimispaikkoja, mikä tukee sitä osaamispolkua sekä työllistymään ikään kuin opintojen jälkeen. Saanko vielä kysyä ihan tarkemmin, mikä se osaaminen tässä oli muuta kuin dokumentointi? Mikä tässä se osaaminen oli, oman oli? osaamisen tuotteistaminen tässä. Millä sinä sen... myydä omaa osaamista ja täällä on työnhaku myös täällä lopussa. Ja tämä, tämä osa on varmaan semmoinen, että kun meillä on iltapäivää se tunnin, tunnin tota noin, keskusteluaika, niin tämä varmaan sitä voidaan pöytäkunnittain jatkaa tähän, tähän keskusteluun ja miettimistä. Toistaiseksi me ollaan tämä esitelty kylläkin tota noin, niin muu, muilla loilla, ja me ollaan saatu aika positiivista viestiä esimerkiksi cateringalan ihmisiltä ja monelta muulta, että tämän tyyppinen tutkinnon osa olisi semmoinen, mitä moni muukin tutkinto kaipaisi. Ja tähän liittyenkin meillä sitten kun on Isa Karlssonin puheenvuoro, niin mm. otetaan tavallaan sitä tulokulmaa, että mitä se on. Ja toki tämä pitää ihan niin kuin Eeva kysyi, että se pitää. Me ollaan mietitty ja haettu siihen ratkaisua kyllä, että miten se näytetään työelämässä ja mitä se osaaminen on siellä. Eli Tämä on nyt sitä toista ja mä tiedän, että tämä haastaa ajatusta, että tämä on niin kuin, periaatteessa, tää on varmaan jossain välitilassa valmistumisen ja työllistymisen mm. välissä, mutta jokainen meistä voi allekirjoittaa sen, että työpaikan saanti on haasteellista. Miten me osataan kertoa siitä meidän huipputaidosta ja osaamista ja miten me mennään tässä maailmassa eteenpäin. Mutta meillä on viisi minuuttia aikaa ja, ja varmaan katsotaan tähän väliin että ikään kuin missä näitä tutkinnousia sitten lähdetään työstämään ja miten tätä voi seurata. Tämä aika hyvää höpiinää tässä tota, lähtee syntymään. Mm. Eli tilanne on se, että nyt kun siellä on ne osaamisalakohtaiset työryhmät, niin maltatteko kuunnella sen verran vielä? Eli, eli tota, siellä me ollaan luotu one tota, OneDrivein tämmöinen maailma, johon sitten me annetaan niille, jotka lähtee sitä kirjoittamaan, niin annetaan teille siihen kirjoittamisoikeudet ja, ja, te pääsette seuraamaan sitten, että miten muut on tehnyt tämän osaamisalakohtaisen tutkinnon osan kanssa. Eli te pystytte seuraamaan, ja kiitos tästä, oli tänne salpauksen, kun mä soitin tuolle Kata kun hän kysyi multa, että miten pääsee seuraamaan, niin me jouduttiin jumppaamaan, että hei, mikä tämä on tämä ratkaisu, että kiitoksia sinne. Eli sieltä pääsee seuraamaan, ja sen lisäksi meillähän on se yhteinen Facebook-ryhmä, missä on jo aika paljon teitti olemassa, nyt ei ole kirjauduttu, mutta se on Mut, uusia tuulia, tai ta, taideteollisuusala, etsii. taideteollisuusala etsii uusia tuulia, ja sinne voi mennä, ja siellä käydään sitä keskustelua, se on avoin foorumi, mutta nyt tuolla oli... kesi vi kan det från Optima Jakobstad och jag ska med våld prata svenska. Anna nickar så det är okej. Det här mapparna ni delar nu över OneDrive, som de som skriver nu tre branschens del kommer till använd, slipper vi från <-dling> oss <-dling> att titta ja, på dem och kommentera. Tack. Okei, ja jatketaan eteenpäin. Itse asiassa meillä ei ole jatkettavaa tässä vaiheessa oikeastaan enempää. nyt me on käyty läpi ikään kuin tutkinnon muodostuminen aikataulu, mihin te pääsette palaamaan tuot ja tämä pakollinen tutkinnon osa. Meillä on varmaan aika, meillä olisi Lahtinen kolmisen minuuttia aikaa ennen kuin päästetään isä lavalle, niin tähän väliin voisi tietysti ottaa jonkun kevyen kysymyksen ja isä voisi lähteä jo tänne, tänne päin tulemaan.